Aplodit! Joulumuori, tulkaa tänne peremmälle. Tulisiko muori tänne reunaan ja sitten pukin kanssa tullaan vähän tähän keskemmälle, rohkeasti vaan. Ihanaa, kun olette päässyt tänne. Sieltä pohjoisesta asti Korvatunturilta olette tullut tänne isoon omenaan ja tiedättekös mitä? Joulupukki ja joulumuori on täällä aika monella lauantaina, että he eivät pelkästään tule tänne vain tänään, vaan he ovat täällä ensi lauantaina ja sitä seuraavana lauantaina. Ja sen jälkeen, kun me ollaan virallisesti korkattu joulu avatuksi, niin he ovat myös tavattavissa aivan tuossa yleisön takana semmoisella upealla valtaistuinsohvalla. No mutta hei, niin kuin olen luvannut, niin meillä on myös